Oikein hyvää päivää katsojat, tämä on What's in the Box. Oi! Oh my god! Sykkä! Valmiiksi ahistaa, kun pitää valehdella. No niin, tää oli hyvä tätä intro tähän nyt sit. Me neljä toimistopoikaa vuorotellen tullaan tähän istumaan ja kerrotaan, mitä laatikossa on. Me saadaan joko päättää, että me valehdellaan, mitä siellä on, tai sitten me voidaan kertoa totuus. Toisella puolella pitää arvata, että puhutaanko totta vai ei. Tää oli siis Kevinin. Joo. Kiinnostavaa. Mitä näet? No ensinnäkin mä näen huulirasvaa. Onko tää joku kynttilä? Joku yksisarvinen ehkä. Ei kun tää on... Oho. Tää on tonttu. Eli oli ihan varma, että kumpi se on. No mä uskon, että on kyllä loppujen lopuksi tonttu. Missä muodossa tää on tää huulirasva? Onko se... Kerro sinä. Siinä huulirasva muodossa, silleen niinku tuubi ja sit... Se on ihan kaikki niin. Siinä tuubissa, että sitä, kun sanotaan, että sitä huulirasvaa on vähän... Ei oo missään niinku levällään, se on ihan siinä niinku tuubissa. Kerro nyt vähän vielä siitä yksarvisesta tai tontusta, koska nyt se on niin jotenkin, se on hyvin epäselvä. Se ei ole mikään semmonen traditiotonttu siellä, eikö niin? No ei kyllä oo. Sen voi sekoittaa tosiaan, se on tosi kiinteä. Sillä on semmonen itkunauru ilme. Vähän ehkä näyttää jopa niinku... liian iloiselta. Jotenkin niin epävarmoja vastauksia, mutta toisaalta tämä on nyt se sun bluffin muotos. Minä vastaan, että se on totta. Oi totta. Vitsi! Damn! Roni kyllä jätti sitten yhden yksityiskohdan kertomatta. Minkä? Ai toi joulu on peruttu. Niin. Lapun. Joo. Niin no. Okei, nyt mä ymmärrän, mistä on myös hankala selit. Joo. Savuefektejä, kiitos tähän. Kenen tää oli? Roni. No. Joo, elikkä siis perinteiset pissakakkajutut. Meinaa mitä? Meinaa sitä, että tämän laatikon sisältä löytyy lasi. Purkin sisältä löytyy nestettä, joka on kellertävää. En oo ihan varma, että onko se kellertävää tai keltaista, koska mä en... Se voi olla vihreätä. Ton litkun seassa, niin siellä on kakka. Minkälainen tää purkki sit on? Lasinen. Kuinka iso? Iso. Pystytkö näyttää käsillä kuinka iso? Ton kokonen. Ja onko tässä purkissa jotain muuta? Tekstiä, mitään? Ei siinä oo mitään. Mä olen aika varma, että Kevin, sä saatat huijata. Sä varmaan haluatko vaihtaa vastausta? Mä en tällä kertaa halua vaihtaa vastausta. Sä vastaat, että mä valehtelen. Mä vastaan, että sä valehtelet. Okei, wow. Tässä on niinku kirjaimellisesti Ronin huumori purkitettuna. On kyllä aika niinku tiivistettynä. Pissakakkahuumorit. Mitä toi keltainen on ihan... No sen saa jokainen itse kuvitella päässään. Oli kyllä kiusallisin kauppareissu, nimittäin toi pökäle oli semmosessa, tiedätkö, pakkauksessa, kun ostaa jonkun vaikka pleikkaohjaimen. Et pitää mennä erikseen silleen myyjältä kysyä, että voit sä avaa tän. Tos britee. Haista vaan. Häviä ei joutu juomaan. Täältä tulee semmoista löyberiä kohta, niin kannattaa... Haluat sä puhut tolleen noin? Joo, tosta on kyllä vaikea arvaa. No ystäväni mun, kerroppas mitä siellä oikein on. No kuule, mä kerron sulle mitä täällä on. Oho. No ei oo mitään pahaa. Mitä sä haluat tietää? Kerro, mitä sä näet eti ensimmäisenä. Kevinin. Miten Kevin voi olla sekä tossa että tuolla? Täällä on Kevin. Onko se niin kuin pienoismalli Kevinistä? Tässä on otettu Kevinin muotokuva ja se on laitettu omanlaisiin kehyksiin. Minkälaiset kehykset on kyseessä? En itse laittaisi siis oman lapsen kuvaa näihin, mutta liittyen siis tuonne WC-maailmaan on nämä kehykset. WC-maailmaan liittyvät kehykset. Valokuva Kevinistä. Valokuva on Kevinistä. Siellä. Kyllä. Joka on vessa-aiheisissa kehyksissä. Kyllä. Ei. Johon on saattanut hieman roiskahtaa jotain. Roiskahtanut jotain? Mitä ihmettä? Mitä siinä kuvassa on? Onko Kevin vaan siinä niinku valkoista taustaa vasten vai? Siinä on siis Kevinin naama ja siinä on ihan yksivärinen tausta. Kuvaile vielä sitä, että mitä se liittyy WC:seen. Luotu semmosella niin kuin jollain WC-tuotteella nämä kehykset. Okei, no se selittää. Siinä tapauksessa mun on kyllä varmaan, et sä kyllä tommoista voi keksiä päästäsi.
Minä sä kattelet sinne laatikkoon? Kato tänne päin. Mä katson suista. Mä en kommentoi mihinkään, mutta ei, tää on paha. Mä vaan ihan sittenkin. Sä vaan lehtelet. Eikä. Mitä? Eikä. Ei oo todellista. Ei oo todellista. Mitä? Ei terve. Hyvin selitetty kyllä. Ai et wow. Mitä? Wow. Toi oli hyvä. Come on, meikä sai pisteen. Toi oli hyvä. Mä oon hyvä lukee ihmisiä. Oota. Nyt mä oon valmis. Mulla tulee tämmönen surullinen fiilis ehkä tästä. Mitä siellä on? Kuolema tapahtunut. Kuolema? Kyllä. Se kyllä kuulostaa aika surulliselta. Kuka on kuollut? Aavo. Pesusieni? Joo, ehkä. En tiedä. Anteeks. Bisset. Mistä sä päättelet, että tässä on tapahtunut just kuolema? Uhrilla on silmät ristissä. Kuvaile tätä henkilöä, joka on kuollut. Suhteellisen neliskulmanen. Onko sillä... Millaiset vaatteet? Sillä ei ole vaatteita. Sillä ei ole vaatteita? Ei. Onko siellä mitään muuta kuin sit tää henkilö, joka on kuollut? Siinä on niin kuin yleensä kun ne käydään haudoilla, niin ihmiset vie tuikkuja. Joo. Tää on vaikee. Tää on paha. Onko siellä mitään muuta? Pakko siellä nyt olla jotain muutakin. Ei voi olla vaan kuollut Paavo ja... Mä en oo varma, onko sillä stondis. Mut eiks yleensä kuoleeskin? Die hard. Niin. Kokeile sitä. tästä päästä vai? Niin. Kuollut se on. Sä valehtelet. Koko tän maailman historian, universumin aikajanan, kaikkeuden aikana tätä tilannetta ei oikein tapahtunut. Se oli ihan totta. Ei oo todellista! Ei! Sillä on stondi! Eiks toi oo? En mä tiedä. Eiks toi on pakko olla? Ei oo totta. Se oli mielenkiintoinen. Se meinaa sitä, että Suiksella on nyt 2 pistettä, hän pääsee suoraan finaaliin ja te otatte pronssiotteluun. Olipa aito reaktio. Mä oon tommonen ranskalainen. Mikä on ensimmäinen asia, mitä näet mielessäsi? Sano oikea tai vasen. Mennään vasemmalle. No vasemmalle löytyy makkaraputki. Anteeksi, makkaraputki? Makkaraputki. Mitä meinaa makkaraputki siis? Makkaraputki, se on semmonen kiukaalle laitetaan makkaraputki. Et sinne voi laittaa makkaran sisälle ja sit se on siinä kiukalla, niin sit se paistuu siinä. En oikein kuullutkaan. Oikealla puolella on porkkana, johon on teipattu teippiä. Ja siinä teipissä lukee Suhiksen kyrsä. Ja tää porkkana on todella lyhyt. Piti vaan tarkentaa, että todella lyhyt porkkana. Siis mä en oo ikinä nähnyt näin pientä porkkanaa. Onko se jotain muuta? Ei. Ei oo muuta. Mä uskallan väittää. Mä haluan lukita mun vastaukseni tässä kohtaa. Mä uskallan väittää, että tämä on valetta. Mikä? Ei oo todellista. Mikä? Mäkään en oo ikinä kuullut makkaraputkesta. Mikä on makkaraputki? Mä en oo ikinä kuullut. En mäkään. Löytyy Prismasta. Kyllä sieltä kaikkea löytyy. Sitten täällä on tää Suhiksen kyrsä. Kiitos. Toivon, että Kevin valehteli. Ole vähän pettynyt. Niin mäkin valitsin sitä sillä perusteella, että mä ajattelin vaan sua. Tiedätkö, oli hirveä duuni löytää noin lyhyt porkkana kaulasta. Vitsi. Olis tullut kysyä multa. Tää meinaa siis sitä, että Suhis ja Kevin on finaalissa. Kama. Eli jos mä nyt häviin, niin mä joudun juoda itse sitä omaa nestettä. Joka on ihan sama mikä video, aina mä häviin. Sä oot vähän niinku Daniel, mut päinvastoin. No niin! Kumpi on suurin looseri? Se selviää nyt. Lähde vaan rohkeasti purkamaan, että mitä näet. Junan. Onko se ihan niin kuin fyysinen juna, vaikka jossain valokuvassa? Ihan fyysinen. Mitä se juna tekee siellä? Onko se vaan yksin siellä, vai onko siellä jotain muuta? Siinä se on tälleen näin. Onko siinä jos muuta kuin juna? Mikä tämä on? Onko se Iso-Britannian lippu? Ja missä se lippu on? Se on siinä kärjessä. No mutta onko siinä junan lisäksi nyt jotain niin kuin, konkreettista? Maisemaa askarreltu. No järveä tässä nyt on niin kuin, taustalla. Niin onko tässä junassa nyt jotain siis erikoista muuta kuin että siellä on se Britannian lippu keulassa? Vai onko tässä koko laatikossa vaan tämä juna ja maisema? No on tämä kuski kyllä. Semi-random. No siinä ei ole mitään muuta siinä laatikossa. Miten niin mitään muuta? Tämä on täynnä kamaa. On järveä, on niinku raiteet,
Ja sitten tosiaan toi kuski. Niin... No mikä siinä kuskissa on erikoista? Se on Spider-Man. Kevin tykkää kyllä Spider-Manista. Mä tykkäänkö? Mitäs mä oon aina valehdellut? Tai kyllä jotenkin, mä en näe miksi Kevin rakentaisi junaradan vaan sinne ja jotain maisemaa. Et onks Kevin niin tämmönen taiteellinen ihminen, että hän rakentaisi jonkun maiseman tonne laatikkoon? Sen verran mä voin sanoa, että tää juna on vielä kokonaan jonkun nesteen alla. Miten se voi olla nesteen alla? Siinä on niinku neste, raide ja se on siellä seassa se juna. Mä oon nyt joka kerta sanonut, että siellä valehdellaan ja mä oon hävinnyt. Niin mä en voi nyt muuttaa mun vaihtoehtoa. Mun on pakko sanoa taas, että sä valehtelet ja mä haluan lukita sen. Ja sit jos se nyt on taas väärin, niin sit se on väärin ja sit mä ensi kerralla vastaan kaikki, että kaikki puhuu totta. No sinänsä sä oot kyllä ihan oikees, ettei tää kyllä... No ei, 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 ei. Vitsi! Aika makea, aika makea. Ei! Mä selitin liikaa. Mulla olisi pitänyt olla hiljaa. Ei! Iso-Britannian lippu. Ja Spider-Man. Ja juna. Ei, älä kaadu! Ja juna. Se on sitten finaalin aika. Kuka on porukan kovin huijari? Sä saat päättää, milloin mä avaan tän. Nyt. Mä avaan tän nyt. Mikä NPC-keskustelu tää on? Nyt! Mä avaan tän nyt. Mitä laatikossa on? Tää on vähän erikoinen. Tässä on kolme asiaa. Yksi näistä on poliisiauto, semmonen tosi pieni. Keskellä on tommonen horse. Tiedätkö, kun on lasten siellä lelujen osastolla, niin siellä on semmoinen hylly, missä on tosi paljon semmoisia pieniä eläimiä. Ei mitään Pet Shopin tyylisiä. Ei, ei. Semmoinen niinku realistinen. Pienoismalli. Hevonen. Ja sit vasemmalla meillä on tässä kondoomi. Avattuna vai? On otettu irti. Siellä ei ainakaan näyttäisi olevan mitään sisällä. En halua koskea siihen. No, kosken kuitenkin. Kerroppas vähän, että tuosta palautosta, minkä värinen se on. Ei palauta, poliisiauto. Joo. Siinä on tommonen yksi sininraita. Siinä on mitään tekstiä muuta kuin poliis. Meillä oli aikaisemminkin tää ollut, tää poliis. Poliisiauto juttu. Kuvailepas sitä hevosta vähän. Eikö se ole? Se on varmasti valkoinen se hevonen. Ei, puska. Mut mä en tiedä, tässä on niinku käytetty sille hirveemmin mielikuvitusta. Mä en tiedä, missä onks mitäs nyt jotain. Aaaa! Täällä poliisiauton pohjassa on lappu, jossa lukee... Täällä ei oo mitään. Tää on teki niin tämmönen selkeä... Mutta tää on tosi selkeä. Tää on tosi selkeä, mut silleen se on ihan hyvä, että tavallaan sitten... Mut tää on erikoinen. Tää on simppeli, mut erikoinen. Jos sä valehtelisit, niin... Eri asiaa. Tässä on pakko nyt olla jotain muuta. Tässä on pakko olla joku arvotus tai jotain. Kortsu. Hevonen ja poliisiauto. Mitä mä voisin tietää tän puhutsä totta vai? Mä olin niinku ihan se, että tää on aika niinku fakta, että tää on totta. Niin. Mutta sitten jotenkin sä lähit nostelemaan niitä ja teit tämmösiä ylikorostettuja ääniä. Tuolla boksissa musta, että sä niinku vetit sun sormilla niitä siinä, että mä katsotaan, onko siellä niinku mitään siihen liittyvää. Se on puhut totta. Odota sittenkin. Vitsi, kun multa sulla tuli tämmönen kiva mikro, että sulla vähän väpätti, jos sais sen tuolta jostain videolta nauhalle. Meni tälleen. Mä puhuin totta. Joko se on niinku... Se on se innostun... Tai sit se on se valehtelun tulos ja mä oon aivan pihalla nyt. Ja mä silti... Mitä mä sanoin edes sen sieltä, mitä mä epäin? Mä en muista. No siis se on toi... Sä puhut totta. Ja... Näin se on. Ei juu! Mitä siellä on? Okei. Terve. Mut siellä on narvo. Siellä on kondomi. Tästä lähtien mä tiedän sen, että jos sun huuli väpättää, että sun valehtelu on menossa läpi, se on bluffi. Selitä. Mikä tää on? Se on taidekalle. Ja missä Ronin rangaistus? Tää video oli tässä näin. Mä nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi. Kakka murkki. Oi. Joo! Mitä se on? Ei. Oli se vaan jaffa. Jaffa. Oli se vaan jaffa. Se oli siinä. Mä näen sen videossa. Moi. Kevi, ota kiinni.